Ei mitään. Haikataan jonnekin vuorelle. Kello on 4:20. Kipua. Music video shoot day one. LA. Hollywood Hills. Ouch. Ja fiilis kuvaa videolla. Ja jees, aina kun lähdetään ulkomaille kuvaan, niin se on kyllä erilainen fiilis. Nyt tekisi mieli oikeastaan jäädä tänne. City of Angels. Elämää syövän, nähnyt väkivaltaa ja miehen naista lyövän. Mä oon istunut vieressä, tuntenut sen paskaa. Sun katseista näkee, et sä oot kulkenut sen matkan. Lähen 2:7, niin kuin Winehouse. Eikä musta jää jäljelle kuin tuhkaa ja kaipaus. Sano mitä varot, varo mitä sanot. Jos sanot mitä sattuu, se sattuu mitä sanot. Enkä purkaa näitä enää ikin kellekään. Vaik mun on melkein mahdoton hengittää. Olla selvin päin, varsinkin näin nuorena. Sun päätös on, onks se taivas vai tuonella. Mut tiedä, et se tulee vastaan vielä. Ja kaikki, jotka lähtee, tulee vastaan siellä. Viimeinen ottaa. Mitä sä pidät mun swagista? Versace. Mä helläkään, mä en oo mennään. Eikä päivä, eikä lokaatio purkissa. Palkittiin uusia ammattilaisia. Päiväraha on 4,80. Kyllä tää kannattaa. Sit pikku päiväbreikki ja otetaan sunset shoot vielä eri lokaatiosta. Kyllä! Mut haluu juosta karkuun mun sielua, vaik mä kunnioitan omaa. Jau, ollaan Losi Downtownis, jossain mestas, missä asuu paljon kodittomia. Varmaan hirveen moni losilainenkaan ei käy täällä. Meillä oli vähän poliisikaatos ongelmia aikaisemmin. Ja poliisikin ihmetteli, että minkä takia me ollaan tultu tänne kuvaan. Red Rose, man. Tuolla asuu jengi. Tuolla sitä. Tostillaan uudet. Sitten tee kaikkeen, mutta pysy paikallaan. Ja et joo, voi tästä tehdä. Kolmas päivä Losissa, Hollywood. Ollaan nyt niin kuin loppu päässä tästä meidän Amerikan matkasta. Ja pelkkää hyvää sanottavaa. Mä oon tavannut todella paljon uusia hienoja ihmisiä. Luonut paljon uusia suhteita. Ja nähnyt paljon uusia juttuja. Ja varmasti avartaa tääkin matka pelkästään jo mun mieltä musiikissa ja kaikessa muussakin. Tuntuu, että täällä kuvataan Sansu Fanarkia tai vitu tuossa tätä. Tsiikaa tota jäbää, niin se on cool, ei. Pidä mua paikallaan. Kaikki loppuu aikana. Ja se mitä mä oon oppinut täällä Amerikassa ja Amerikan matkalla, niin on se, että mitä tahansa sä haluat ikin tehdä elämässä, niin tee. Niin kuin Musta Barbar sanoi, että ei duuni, ei tuloksia. Se on hyvin sanottu. Silleen se meni. Check it. Oli aika nättiä tehdä duuniin. Se on näytellyt just se Macheten kanssa. Nyt se oli Meitsi Musa videossa. Toi jäbä on Joonas Kenttämies. Se on vähän loppu. En oo yhtä. Pari päivää putkea vielä. He's man though. Orange County, OC, me ollaan täällä taas. Ei, mä oon parantanut 30 000. Eikin ei varmaan tarvii sanoa enempää. Meiltä tulee sellainen video, kun yksipuolista rakkautta. Monsieur, yksipuolista rakkautta. Konani. On oppinut sen kovimman kautta.